Moi, mä oon Evelina ja tossa on Joanna. Me tehdään tää ilmapallohaaste. ja me kerrotaan kohta. Joo, eli me tehdään silleen vaan, että nyt tästä tulee vähän lyhyt, että eka yhdellä pallolla lyhytetään tällä ja sitten Toisella pallolla. ja kahdella. Ja sitten me yritetään niin kun molemmat kehon osilla vaikka mahalla, niin mut ilman käsiä, niin poksauttaa yksi pallo. Niin. Ja mä aloitan. Okei. Ota ne painamaan. Mikä siellä on? Ja nyt mä kokeilen. Okei, nyt me kokeillaan toisen kerran, koska täällä on rahaa ja sitten täällä on joku juttu. Selvitettiin äsken. Ja nyt, kato kun se on vähän tällainen. Tuollainen, no niin, Joona. Apua! Mikä tää on? Alkaa! Mitä? Jee. Toi on vaikea, kun toi menee tolleen Oh my god. Kaijalla. Valomerkki. Ei se oo. Kaikki näki. Tuossa tuli. Noniin. Hävisin. Mikä vika tähän nyt tuli? Lopeta. Noniin, laitas kiinni. Ai se oli toi. Ottakaa hetki. Minä aloitan pelin. Noin. Ne meni koriin. Nyt me yritetään boksauttaa yhdessä jalka. Työ. Hei, ei. Boksasitaan toi toinen. Ei eka. Ei eka tää. N-Y-T. Ei noin! Kato minkälainen tästä tulee. Noniin. N-Y-T. Vitsi, se oli kova ääni. Noniin. Sit tää pikkunen Mika oli kummallinen. Kato, täällä näkyy hienosti. Tuossa toi kolikko. Se on jäänyt tohon jumiin. Joku on nyt laittanut sen siihen, mut... Noniin, millä? Selällä. Ei kun. Jalalla. Ei. Pepulla. Joo, se on meidän pepussa. Ei noin. Se... Ilmaa menee. No niin, nyt jalalla vaan. No niin, mä haluun boksauttaa tän. No niin, hyppää. Hyppää tän päälle. Ai minä. Joo. Niin mä testaan. Oota. Mä haluun leikata sen niin. Noniin, mä leikkaan sen. Oho. Just. No niin, nyt mä otan nää täältä. No. Joo, niin me alettaisiin. Oh no, tämmönen jumalaton soppu. Täällä se. Mikä big? Mikä tää on? Mikä tää on? Mä muistan. Pig. Possu. Gris. Mitä grease? On possu ruotsiksi. On niinku mut. Tää ei mene rikki. Ota. Mä saan tän. Joo. Katso. Se oli tällainen joku hitsin helmi. Ja. Ota. Te nyt oo tarkka, mut. 50 senttinen. No ihan sama.